Joo, hyvää iltaa. Alkaa olla jo melko, ei nyt ilta vielä, mutta hyvää iltapäivää, myöhäistä iltapäivää. Vielä meillä on yksi maraton jäljellä. Ja mä olen Hanna Johansson ja mä taidehistorioitsija ja mä toimin tässä keskustelun vetäjänä. Meidän aiheena on tänään, mihin taide tarvitsee tiedettä, ja ehkä siinä mielessä noista aikaisemmista keskusteluista poiketen, niin me ei hirveästi varmaan tulla puhumaan taidemaailmasta, vaan enemmänkin maailmasta. Ja mä oikeastaan haluaisin istua alas ja muutamalla sanalla pohjustaa tätä kysymyksen asettelua sillä tavalla, kun mä nyt ajattelen sitä hyvin noin yleisellä tasolla. Ja, siis taiteen ja tieteen suhde on minun mielestäni meille tällä hetkellä, tai oikeastaan meidän kaikkien suhde tieteeseen tai tieteen ja maailman ja tieteen ja ihmisen välinen suhde on tänään kauhean akuutti. Ja voi ajatella niin, että taiteen ja tieteen välinen suhde on aina ollut jollain tavalla joko kompleksisessa tai sopuisassa asemassa, mutta niillä on aina ollut oikeastaan koko niin kuin meidän länsimaisen historian ajan jonkinlainen suhde toisiinsa. Ja mä olisin halunnut tähän nostaa muutaman aikakauden esille, jolloin erityisesti tieteen ja taiteen välinen suhde on ollut läheinen ja jonkinlaista, voi sanoa, yhteistyötä tehty näiden niin kuin sillä tavalla myötäkarvaan eletty. Ja yksi sellainen selkeä aikakausi on ehkä 1500-luku, mutta mä nyt haluaisin nostaa esille tässä erityisesti 1600-luvun, jolloin syntyi tavallaan tieteellinen maailmankuva ja myöskin niin kuin ihmisen maailmansuhde radikaalisti muuttui, syntyi ikään kuin moderni maailma ja kehitettiin paljon instrumentteja, ja niiden kautta suhde maailmaan muuttui. Ja se näkyy hyvin selkeästi, ainakin voidaan sanoa, että se näkyy myös siinä tavassa, millä taiteilija kuvasi maailmaa, tai ylipäänsä rakensi maalauksenkin. Ehkä siirryttiin 1600-luvulta, kuten nyt tässä pari kertaa viittaamani, tulen viittaamaan muutaman kerran ranskalaisen tieteen sosiologin Bruno Latourin. Hän kivasti joskus 1980-luvulla kirjoitti yhdessä artikkelissaan, että silloin kun siirrytään 1500-luvulta 1600-luvulle, niin siirrytään taiteessa ja tavallaan maailman kuvassa myös, niin kuin hän kuvasi sitä hauskasti, siirrytään taivaasta tai niin kuin skysta heavenin. Eli niin kuin tämmöistä uskonnollisesta maailmankuvasta tällaiseen tieteelliseen maailmankuvaan. Tämä oli tämä, joka tapauksessa tämä mun pointti. No toinen tällainen aikakausi, joka nousee tieteen ja taiteen välillä aika keskeiseksi, on 1800-luvun alku, joka voi sanoa, että oli taas sitten tällaisen laboratoriotieteiden kehityksen tai synnyn aika, ja myöskin tällaisten luonnontieteiden, kuten meteorologia tai geologia. Ja nimenomaan nämä vaikutti sitten hyvin olennaisesti taiteilijoiden tapaan hahmottaa maailmaa ja taidetta, ja vastaavasti ehkä myös sitten taiteilijat vastavuorosti antoivat jotain tieteilijöille silloin. Et vuorovaikutus oli hyvin läheistä. Ja nimenomaan ehkä niin kuin geologian ja meteorologian suhteen nimenomaan. No sitten voisi nostaa vielä kolmanneksi meidän oman ajan. Ja se, mikä meidän ajassa ehkä on tunnusomasta, ja minkä takia mä luulen, että myöskin tieteen ja taiteen suhde on jollain tavalla niin kuin uusi, vitalisoitunut, tai niin kuin tuntuu, että se on hirveän ajankohtainen, niin johtuu siitä, että todella jos 1800-luvulla syntyi laboratoriotieteet, niin käyttääkseni taas tämän ranskalaisen tieteen sosiologi Bruno Latourin ajatusta tässä lainaan, niin
niin hänen mukaansa siis me elämme nykyisin tällaista niin kuin aikaa, jolloin ei ole enää laboratorioita niin kuin sisällä, vaan maailmamme on tämmöinen suuri koelaboratorio. Eli ihmiset on laajentanut laboratorion koskemaan maailmaa tai maapalloa, mutta myös esimerkiksi ilmakehää. Ja näin on tavallaan luontevaa, että hän, taiteilijat reagoi tähän tilanteeseen eri tavoin. Ja nyt meillä on täällä, mitäs voisin sanoa vielä, niin no ehkä tähän liittyen, että tänä päivänä esimerkiksi tällainen asia kuin teknologia ja luonto tai elämä ja ei-elämä tai niin kuin koneen ja elämän välinen suhde on myöskin tämmöinen, niin kuin niitä rajoja on jouduttu uudesti ajattelemaan. Ja samalla ehkä eletään tällaista myös aikaa, jolloin ollaan kulttuurin tutkimuksessa tai humanistisessa ajattelussa siirtymässä tämmöisestä diskursiivisesta tämmöiseen uudelleen tämmöiseen materiaaliseen ja orgaaniseen aikakauteen ja pohditaan uudella tavalla, että ehkä maailma ei olekaan pelkästään kieltä, vaan jotain on sittenkin kielen takana. Ja näin me voitaisiin siirtyä. Meillä on siis 4 taiteilijaa, kuvataiteilijaa, jotka kaikki käyttää hyvin niin kuin olennaisena osana työskentelyään tiedettä, kylläkin aika eri tavoin kaikki. Ja me aloitetaan, siis meillä on ensimmäisenä taiteilijana Terike Haapoja, joka mä etenen sillä tavalla, että mä haluan näyttää teille muutaman kuvan jokaiselta taiteilijalta ja taiteilija sitten itse puhuu omasta työstään ja kysymykset, jotka liittyy nimenomaan tämän, miksi käyttää tiedettä tai millä tavalla tai näihin nimenomaan tähän näkökulmaan liittyen. Ja Terike ehkä edustaa tässä nyt sitä meidän aikaa, niin kuin jossain mielessä ehkä niin kuin selkeiten teoksissaan pohtii sellaisia kysymyksiä, jotka on tunnusomasta tälle juuri nykyisyydelle. Ja mulla on muutamia teoksia, te ehkä tunnette, jos mä vielä löydän mun muistiinpanoista, tai haluat sä... Joo, muutama, tää on In and Out of Time, oliko vuodelta 2005, ja tää on siis video diptyykki, jossa on 2 videokuvaa, toinen on lämpökameralla kuvattu nuori, siis vasikka, ja toinen on tavallisella kameralla kuvattu vasikka, juuri, niin kuin juuri kuollut vasikka. Ja tämä teos kestää yhteensä 4,5 tuntia, ja siinä näkyy se, kuinka tämä lämpökamera tavallaan näyttää tämän jonkinlaisen elämän katoamisen tästä eläimestä. Joo, tämä on samasta teoksesta toinen kuva. Ja sitten on Passings-teos, jossa taas on, kuvataan ihmisten lämpöjälkiä lämpökameralla. Onko tämä oikein? Joo. Samasta teoksesta. Ja tämä on taas community-teos, jossa on lämpökameralla kuvattu 5 eläinlajia, juuri kuollutta eläintä.